What's next? Mennään sit PSP:lle. Tai tässä on PSP:tä ja muitakin käsikonsoleita. Ensimmäisenä kaksi PSP-peinäitä nää yhtä aikaa, kun näistä on hirveesti sanottavaa. Toi Puzzle Chronicles ja Harry Potter ja mistä olikaan Order of Phoenix. Tää Puzzle Chronicles on vähän niinku, jos joku tietää ton Puzzle Quest-sarjan. Tää on vähän samantyyppinen juttu, eli vähän niinku tämmönen puzzlen ja RPG:n yhdistämä, että taistelut on tämmösiä niinku puzzlekoitoksia. Ja sitten tää Harry Potter, niin tää tuli jostain lähinnä sitäkin, että tää oli kirpparilla 2 €. Ja se mikä tästä voi sanoa ainakin, että tää kyllä, mä olin ymmärtänyt, että se isojen konsolien versio tästä on ihan kohtuu hyvä, mutta tää PSP-versio on vähän niinku tämmönen, että taijat vaatii tyyliin niinku jonkun napin painamista 2 kertaa tai tolleen. Ja monesti musta tuntuu, että ne ei toimi, koska mistä mä teen, niin välillä niinku ne painokset aivan oikein ja silti ei tapahdu sitä, mitä pitäis. Sitten 42 All Time Classics DS-peli sisältää niinku siis tämmöstä 42 klassista peliä, kuten shakki, pasianssi, backgammon, pokeri, onko se ristiseiska se yks tää korttipeli, missä niinku jaetaan kaikki kortit ja sitten ne kerätään siihen keskelle silleen, että seiskasta niinku kummallekin sivulle. Mä en oo ihan varma, mä en oo mikä korttipelien ystävä itselleni. No kuitenkin silleen niinku päin, että onks tässä mahongia ja pullon ravistusta ja dartsia ja keilausta ja sen semmoista. Mulla oli tää joskus aikanaan, vaihdoin silloin pois, nyt löysin tän takas kokonaan 7 €, niin why not? Sitten Chrono Trigger. Onko tuttu sulle? On! Mä rakastan tuota sarjaa niin paljon! Sarjaa ei enää vissi joku vaan pari. Kyllä nyt saattaa olla muutama. No, se on joku vaan vasta pieni spin-offi. Niin no mun tiedäkseni on tämä ja sitten vissi vähän niinku epävirallinen jatkonsa Chrono Cross pleikkarilla. Tähän on alunperin Super Nintendo tuttu. Tää on tämmönen DS uudelleenjulkaisu tää peli. Tää on vähän niinku sanoa, että paljon olen kuullut, että tää on todella loistava RPG-peli ja nyt sitten vihdoinkin päätin ostaa. En varmaan tuu syventymään tähän ihan vielä, koska mulla on DSL tällä hetkellä kesken todella pahasti ja loppu suoraan toi Shin Megami Tensei Devil Survivor 2. Kunhan se on läpi, niin sit vaan mä alan pelaa tätä. Sä tuut rakastumaan tuon peliin, mä vannon. Ja sitten onkin varmaan vaipeja, jotka sulle on hyvin tuttuja, eli Dragon Quest 6, Realms of Reverie ja Dragon Ball Gokuden Zetsu. Menihän toi oikein, joo. Ja itse asiassa hän niin nämä heitti mulle, koska mitä se myyt sun 3DS vai miten se meni? Joo, mulla oli hirveä rahatilanne itse asiassa. Mun oli pakko myydä mun 3DS pois ja sitten nää jäi tonne tosiaan hyllyn lojumaan. Ja Dragon Questiin mä itse asiassa pääsin aika pitkälle siinä, että mä olin ensimmäiset komppaniat saanut jo tohon. Mutta sekin oli semmoista, että sun pitää aika hyvin tietää, mitä sä teet tossa ennen kuin sä teet yhtään mitään. No sinänsä kyllä, no mä en sit tiedä pois sitä sun save-failta, koska save-file oli ainoa, mikä tässä oli jäljellä, kun mä tässä oli joku hahmo levelillä 6, mikä ei ole tosiaankaan kovin pitkällä. Ei se ollut mun sitten. Joo. No mut siis kuitenkin no Dragon Questit on pitkäikäinen japanilainen roolipelisarja, mitä en ole mihin toiseksi syventynyt. Tää on vissiin toinen Dragon Questi, mitä mulla on ton 8 ohella Pleika 2. Jossain vaiheessa pitää tähänkin syventyä. Ja sitten tää Densetsu Goku on myös, jos RPG tämmöstä niinku korttitaistelusysteemiä käyttää. Ja kun mä tätä alunperin käyn, sitä tässä oli hirveen pitkät tekstitutoriaalit siitä, että miten sitä käytetään, niin mä olin vähän niinku, että joo, nyt ei jaksa, ehkä joku toinen kerta. Ja mä voin itse sanoa tosta Densetsusta sen, että älyttömän pitkä tutoriaali, en tykännyt sitä. Sitten se niinku korttisysteemi siinä, kun mitä on Dragon Balleihin tottunut tosiaan, Budokai Tenkait, sitä Budokait ja nää Xenoverset, ne uudet nämä Dragon Ball-pelit tullut, niin ei ole yhtään niinku Dragon Ballin kaltainen peli ollenkaan. Että Dragon Ball-faneille en voi suositella tota, koska ei ole se sama Dragon Ball, mihin on tottunut, tai sen ne pelit. No se kai riippuu vähän millainen Dragon Ball-fani, koska mitä mä olen ymmärtänyt noista Pro Jaredin videoista, niin monillehan jenkeille aikanaan, niin ensimmäinen Dragon Ball-peli, mihin ne törmäsi emulaattoreiden kanssa, oli semmoinen Nessille julkaistu Dragon Ball RPG, joka käytti hyvin samantyyppistä korttitaistelusysteemiä. Jos siitä on muistoja, niin sitten ehkä toi on hyvä. Mutta jos on tottunut taas Budokai Tenkaicheihin niin ei Mario & Luigi Dream Team Bros, näitä Mario & Luigi RPG-pelejä, joista tää on mulle oikeastaan ensimmäinen. No pois lukien Superstar Saga, mikä mulla on ladattuna Virtual Consoleen Wii Ulla. Tää tuli ostettua sen takia, että tää oli halvalla 10 CD-onissa ja mulla oli CD-oni silloin 50 lahjakortti, jota tää oli käytännössä ilmanen. Ja en ole vielä hirveästi syventynyt tähän, mutta tää saattaisi olla ihan mielenkiintoinenkin peli.
Ja vähän samasta syystä tää toinenkin mulla on, tääkin tuli otettua 17 aikoitilla Star Fox 64 3D. Eli tää tota monimielisen maailman paras Star Fox-peli tehtynä uudelleen tälle 3DS:lle. Tuo on hyvästä avaruusputki räiskintää, josta monella tuntuu olevan kultaisia muistoja. Ja mistä niinku monet en myös sano, että tämän jälkeen vissi jokainen Star Fox-peli, missä on ollut avaruusräiskintää, niin on ollut melkein tästä remake. Muun muassa toi viime vuonna tullut Star Fox Zero. Oliko sulla muuten mitään kokemusta noista Star Foxeista? Hyvin vähän. Valitettavasti mä en oo ikinä ollut mikään... Sanotaan vielä, että mun lapsuus oli enemmän toi pleikkari ja Xbox-pohjainen ja PC-pohjainen. Että mulla on nää Nintendot sitten nytten vasta niinku pikkuhiljaa alkanut tulemaan. Että... Kyllä mä Mario-pelit tunnistan sen, että mulla oli toi Nintendo pienenä kuitenkin. Niin yes, Duck Huntia, yes. Sillä pelattiin sitä äitin kanssa kilpoja ja äiti voitti. Ja seuraavaksi? Tämä kasan pois tästä. Dreamcast-kamaa. Tässä on nyt ekana näitä lähinnä vaan nämä tämmöset kotoilta tosin pari Rumble-päkkiä tolle Dreamcastille, että nyt sitten mun ohjaimet myös tärisee vähän niin kuin on tottunut useampien muiden ohjaimien kanssa näin niin kuin nykysukupolven puolella. Voisin, että härskin vitsi tähän, mutta mä oon hiljaa. Ensimmäisenä Conflict Zone. Onko sulle yhtään tuttu? Ei oo. No tää on niin kuin tämmönen PC-llekin aikanaan julkaistu strategiapeli Ubisoftin. Luulisin ensimmäinen strategia, minkä ne aikanaan julkaisi. Ja mä muistan, että tätä maisettiin aikanaan sillä, että tässä olisi tarkoitus olla semmoinen systeemi, että tekoäly oppii pelaamaan sua vastaan, että sä et voi aina käyttää samaa strategiaa tai ne oppii. Ja sitten myös se, että tässä jotenkin pitää ottaa huomioon se, että miten media uutisoi susta, että tässä pitää niinku osata nuoleskella median suuntaan. Testasin tätä hyvin lyhyesti ja en nyt ole mikään NRTS-ekspertti, niin varmaan vähän vaikea peli mulle, mutta tuntuu toimivan ihan kohtuullisesti ainakin. Sitten varmaan peli, joka on monelle PC-pelaajalle hyvinkin tuttu, Quake 3 Arena. Tää oli vähän niinku semmonen hupi, josta kun tää oli niin halpa, ja mä tätä pelannut joskus Puuhamaassa, kun Puuhamaassa oli Dreamcastit. Ja se, mikä tän niinku pelaamisen teki tosi jännää ja älytöntä on, jos niinku joku muistaa, joku mun viestää tietää muuten, mitä Dreamcast-ohjain näyttää, niin siinä on vaan yksi analogitikku. Niin tän oletusohjaus on se, että sä tähtäät tällä vasemmalla puolella olevan analogitikulla ja liikut noilla perusnäppäimillä. Ja se on ihan täysin päinvastoin, mihin on nykyään tottunut, että se on vasen tikku, jolla liikkuu ja oikealla tähtää. Se kyllä voi vaihtaa myös niin, että vasen tatti liikkuu, mutta sitten sun pitää tähdätä niillä perusnäppäimillä. Ja sekin on aika kömpelön tuntusta, että tää on vähän niin kuin sellainen peli, mikä hyvin pitkälle kärsi Dreamcastin kohdalla siitä, että Dreamcastilla ei ollut kahta analogitikkua. Ja sitten nykyään tätä on ehkä vähän turha siinä mielessä hirveemmin pelata, paitsi jos saa joku kaveriporukan, kun eihän tässä nettipeli toimi enää. Mutta kiitos tuon Quakein pelisarjan. Mä nyt en muista ihan tarkkaan, että miten se meni, mutta oliko se nyt Quakein avulla, niin siitä tuli tämmöinen pienimuotoinen peli sitten kehitettyä. Tai olisiko se nyt ollut modi? Mä en ihan sanatarkkaan muista, että YouTube-kunta voi pysyä pois mun kulkultani. Mutta tuon pelin ansiosta tuli Team Fortress. Eli se oli modi. Joo, tuohon Quakeen. Mutta se on modi Quake 2, jos muistaisin ihan tarkkoja ollaan. Quake se on sekin. No, Quake kuin Quake kai tässä tapauksessa. Mutta tosiaan kiitos sen, niin nyt meillä on se Team Fortress, mitä varmaan tosi moni, en tiedä, PC-pelaavat, niin minä olen yksi niistä. Niin taisi niinku sen asioista, että meillä on Team Fortress ja sen asioista Team Fortress 2, sitä kaikki niinku pelaa, mutta joo. Sitten tämä tämmönen Dreamcastin varmaan yksi isoimpia kulttihittejä, Shenmue. Että peräti niinku tämmöisellä kahdella levyllä toimitettu versio. Ja tämähän on nyt just saamassa Kickstarterissa, rahoitettiin tämän kolmas osa, ja se on tulossa Pleikka neloselle joskus. Ja tämähän on vähän niinku tämmösiä ensimmäisiä open world pelejä, ja tämähän oli aikanaan niinku just semmonen, että kun tää oli open world, ihan pirun nätti peli siihen aikaan, ja saatanan kalliskin, ja tämähän oli itse asiassa niinkin kallis projekti, että jota olisi tuottanut yhtään mitään, niin jokaisen Dreamcast-omistajan olisi pitänyt ostaa tämä peli kahdesti. Että tästä kyllä tuli tappioita, mutta tällä on todella iso kulttimaine. Sitten Some Titty Physics Dead or Alive 2. Tuli just tuo lähinnä sen takia myös mielenkiintoista, kun mulla oli tää Serkulta lainassa aikaisemmin Dreamcastille, ja tää on, no Dead or Alive muutenkin mä alkoin näille lämpenemään vähän enemmän nykyaikana. Sen takia, että kun mä aikanaan tutkimuksessani testasin tätä kakkosta ja tykkäsin, että ei hyvä, mutta Tekken kun Dead or Alive 4 jälkeen vähän niin alkanut näkemään näissäkin sitä hienoutta ja no kauniita naisia ja hölskyviä tissejä, niin Mä tiesin, että se oli se syy, miksi sä ostit ton pelin, oli vain ne tissit.
Koska sen takia mä ostin yhden Dead or Alivein tolle, olisiko se nyt ollut pleikkarille vai Xboxissa, oli niitäkin siellä. No jos se oli pleikkarille, se oli just tää kyseinen sama, tai sit oli Xbox, koska näähän oli yhdessä vaiheessa hyvinkin pitkälle Xbox-exclusiveita. En muista kumpi oli, mutta mulla on nyt jommalle kummalle konsolille kanssa yksi Dead or Alive. Ai niin, sulla on vissi on kakkonen, pleikka kakkosena muistasin, joo. No sitten Virtua Tennis, ei näitä CC-kan aina tennispelejä näitä nyt. Mä en tiedä, tehdäänkö näitä enää, mutta nelonenhan tuli pleikka kolmoselle, että näitä kyllä on. Ja näähän oli vähän niin kuin, olisiko saanut semmosia, tai tämä ensimmäinen Virtua Tennis oli semmoinen peli, että autti niin tämmöisen tennispelien boom, ja niitä yhdessä vaiheessa tuli aika monta, kun nämä vissiin myi aika hyvin. Ja ihan hyvä tennispeli tämä on, vaikka ei tennisestä tykkäskään, niin kannattaa kokeilla näitä kyllä. Sitten Ultimate Fighting Championship, osti lähinnä sen takia, että oli halvalla kokoelmaan, ja olen jonkinasteinen niin kuin Ultimate Fighting-fani, tai lähinnä näiden pelien fani, koska UFC ja Undisputed-pelit, etenkin 2009 ja 2003, niin on todella loistavia tappelupelejä. Niin, tämä nyt on, varsinkin kun niitä on pelannut, niin tämä tuntuu hyvin niin kuin vanhanaikaiselta etenkin mattopainisysteeminsä osalta, ja tästä tuntuu tosi halvalta se, että se oli niin kuin mun melkein heti matsella saada äijän kumoon ja pistää käsilukoon ja sitä ei vastaan ei pysty edes puolustamaan mitään. Jos se käsilukko niin kuin lähtee kiinni, niin se on vaan sit siinä. Että tää on vähän silleen niin kuin kankea vanhanaikainen, kun jos ottaa huomioon, että siinä Undisputedissa, niin sä pystyt kuitenkin vähän puolustamaan sitä armblockia vastaan. Että se ei ole vaan semmonen, että itse asiassa niin kuin mä luulisin, että se menee vähän niin kuin tyyliin jossain Tekkenissä, jossa teet heiton. Siinä sun pitää painaa nappia niin ihan älyttömän nopeasti, se heitto käynnistyy. Tässä niin ne armlockit on vähän sama juttu, paitsi että ne on insta-win, että pikkasen niin reilua. Sitten Headhunter, ruotsalaisen Amusen kehittämä peli, saatavilla myös PS2:lle. Tämmönen vähän niin futuristinen palkkionmetsästyspeli, se johtuu tämmöiseen niin tulevaisuuteen, missä rikolliset on pörssiarvoisia, että jokaisella rikosella niin on tämmönen pörssiarvo, ja jos sen saat kiinni, niin sä saat aina sen mukaan palkkaa, miten etsitty tyyppi se on ja miten iso pörssiarvo sillä tyypillä on. Sitten Blue Stinger, vähän niinku tämmönen Resident Evilin tyylinen survival horror peli, missä on kuitenkin ehkä Resident Evilia vähän paremmat kontrollit, jotenkin parempi melee-systeemi. Jäin tässä jumiin lyhyen testin aikana siihen, että en löytänyt oikeata keycardia, mutta pitäneen joskus yrittää uudestaan.